Kaverit pelasi hyvin ja se viimeinen syöttö oli semmoinen, mitä ei enää kukaan oikeastaan katsomusta odottanutkaan, että siinä kohtaa jo katsottiin, että nyt se varmaan vetää, mutta yllättäen sieltä löytyi vielä mies maalin kulmalta ja aivan tyhjiin sai vetää, eikö niin? Suominen heitti erittäin hyvän lätyyn sinne takatolpille, että osaa sen homma. Onko lauantai-illan vuorossa sitten Hurteisen tarjoaminen tai joku muu palkinto kaverille tuommoista passista? No ei ole tämä illan juttuja, että niin katsotaan sitten jossain vaiheessa, että voi antaa. Niin, nyt on kevättä rinnoissa ja ilmassa. Alkaako vanha niin sanotusti vertymään, kun ruvetaan pääsemään sinne ratkaisupeleihin ja playoffit lähestyy, niin nyt on se into päällä, että sinne mennään, että kohisee vai? No totta kai on into päällä, että toivotaan että vertyy ja pystyy parantamaan peliä. Että tärkeimmät pelit tulossa, niin totta kai silloin haluaisi pelata hyvin, että kyllä ainakin sytyttää pelit tosi paljon. Katsotaanko sarjataulukkoa? 7 peliä jäljellä, 21 pistettä jaossa, nyt ollaan 6 pistettä viivan yläpuolella. Onko se semmoinen raamattu, mitä katsellaan tänä päivänä, vai keskitytäänkö vaan siihen omaan peliin, niin kuin Jarkoni sanoo, valmennuksen ainakin vakuuttaa, että ei katsella yhtään? No parempi se on keskittyä siihen omaan peliin, että jos liikaa rupeaa tuijottelemaan taulukoita, niin se jää sitten peli vähän huonoksi sen jälkeen, että se on parempi keskittyä vaan pelaamiseen. Näinhän se on. Veli-Matti, olet ilmeisesti saanut jo palkinnon, kun tuommoisen upean pipon olet löytänyt päähässä. Pipan korjataan se mistä tämmöinen löytyy muuten. Tilattu custom made. Aha, aivan. Siltä se näyttääkin. Minkälaiset fiilikset tästä pelistä? Johtoasemassa viimeisellä 5 minuutilla kiinnitti huomiota, että ei juurikaan varmisteltu voitto. Että ei pelattu niin kuin siihen omaan maalin eteen, vaan pelattiin aika aktiivista hyökkäyspeliä ihan loppuun saakka. Olisiko pitänyt jälkiviisautta? Kysyin saman Strömbergiltä. Olisiko pitänyt varmistella ja ottaa se 3 pistettä? No aina jälkikäteen voi jossitella, mutta me yritettiin pelata sitä meidän omaa juttua. Ja kun siinä nyt tuli se tasoitusmaalikin, niin siinä oltiin aavel, niin pyrittiin antaa ihan normaali paine, mutta tällä kertaa kävi näin. On tärkeintä, että kuitenkin te 2 pistettä otettiin. Minkälainen sulla on tunnelma? 7 peliä jäljellä, onko tässä se jääkiekkoilijan kliimaksi lähestymässä, playoffit odottaa ja sinne tietysti halutaan. Onko siinä sellainen tilanne, että nyt alkaa se tsemppi vasta niin kuin heräämään, että tärkeimmät pelit on edessä? No totta kai sitä joka pelissä tsempataan, mutta nyt alkaa niin kuin tosi pelit, niin kyllähän se on aina kivaa. No miten te näette tilanteen? 7 pistettä tällä hetkellä, ei kun 5 pistettä ollaan nyt viivan yllä. Onko usko kova siihen, että playereihin mennään? Joo, villin kierroksen kautta. Totta kai, että se on meidän tavoitteena ollut koko kauden, niin kyllä me täytetään. Minkälainen vastustaja HPK tänään oli kaiken kaikkiaan? No semmoinen perus HPK, että iskee vastaan kovaa vastahyökkäyksistä. Hyökkäyspäässä on se vahvuus. Että isot pakit, niin yritettiin just saada niitä liikkeelle ja meidän liikkeellä. Mutta näin se, tuommoinen ihan perus. Marko, kerro sä ne painopistealueet nyt tästä lopussa. Muutetaanko jotain, keskitytäänkö johonkin tiettyihin asioihin erityisesti, että päästään varmasti playoffeihin vai mennäänkö ihan sillä samalla junalla, millä tähänkin asti on mennyt? Mitkä on ne asiat, mitkä ratkaisee nyt tässä loppu 7 pelissä, mitkä on jäljellä? No ei, kyllä se, että jos me pystytään toteuttamaan sitä meidän omaa peliä koko ajan paremmin ja paremmin, niin sehän se avaino, että ei me voida tässä ruveta muuttamaan mitään. Että tietysti pitää pelata tarkemmin keskialueet, ettei lähde vastaan ja semmoinen pieni huolellisuus lisää, mutta kuitenkin sitä omaa peliä. Ja se potku, liike ja aktiivisuus ja usko, itseluottamus, se varmaan tulee sitä mukaan, kun kausi lähestyy loppuaan, eikö vaan se kasvaa aina pikkuhiljaa sinne ratkaisupeleihin? No totta kai ja varsinkin voittojen kautta niin itseluottamus kasvaa ja uskaltaa tehdä vähän jotain temppujakin jäällä sitten enemmän. No nyt niitä on 2 putkea ja seuraava Jokerit tiistaina Helsingissä. Jokerit on perinteisesti aika hyvä vastus ollut Tepsille, varsinkin Helsingissä, eikö vaan? Siellä on kiva pelata heitä vastaan. No joo, siellä on kiva käydä hakemassa 3 pistettä pois. Näin tehdään sitten. Tästä hyvästä tämän illan TPS-pelaajana saat Felix Appan lahjoittaman Heirolin, tuommoisen salaattikulhosarjan. Siellä on pari tuommoista. Mikä sun suosikki salaatti on? Minkälaisen salaatin teet kotona, kun emäntä sanoi, että paaspoika laittaa pikkasen salaattia, niin mitä siihen tulee? No aika perus semmoinen feta-salaatti, että kanaa ja fetaa ja tomaattia ja kurkkua ja salaattia, jäävarisalaattia. Mausteet ja öljyt, minkälaiset? Ei mitään. Ei mitään. Ihan au naturel. Tässä oli hyvä vinkki näin ammattikokki.